No niin, nyt on taas uusi päivä ja kokeillaan taas starttihommia. On vähän isompi akku. Se olisi vähän starttikierroksia. Se auttaisi vähän ja tuossa tein hehkuille. On nyt teho rele 70 amperia ja tuosta painonappi lähtee hehkut. Katkasin jo edelleen tuolla roikkuu ja startti nyt on vielä pyyhon päässä. Polttoainetankki nyt tuossa vähän paluu letkun vaihe, se menee nyt suoraan mukavasti tuohon tankkiin, niin ei tarvi pulloja tyhjennellä. Että tässä nähdään mitä nyt sanoo, että viimeksi ei saatu muuta kuin savua vähän aikaiseksi. Se vähän tuntuisi, että sieltä puuttuu puristuksia nyt useammasta sylinteristä, että katsotaan nyt lähtisikö se tällä akulla vai jos ei lähde, niin sitten joutuu seuraava vaihtoehto, laitan jotakin liuotinaineetta tuonne sylintereihin, otan suuttimet irti ja annan vaikuttaa ja katsotaan saisiko vähän puristuksia sieltä, jos sillä on männärenkaat jumissa. Jos ei siitä ala paranemman tilanne, niin pitää purkkaa tuo moottori ja katsoa miltä se näyttää. Mutta kokeillaan nyt vielä näillä konstein ensin. Pumpusta solenoidi päällä. Katsotaan hehkutus. Joo, ottaa virtaa. Nyt on suuttimet irrotettu. No mitkä lämpörenkaat onkas? No 1, 2, 3, 4. En osaa sanoa noista mitään. Nyt voisi periaatteessa katsoa toimiko hehkut, että meneekö kaikki punahehkuun. Varmaan seuraava juttu mitä tässä testaan. No niin, tuo akku kiinni ja hehkutusnäppä on kädessä, niin katsotaan. Joo, kaikki menee punahehkuun kyllä. Hehkut toimii. Se on hyvä se. Hyvin epämääräinen suutin teistä. Kaikki antaa. Eli nyt kaikki toimi kun vaan kahden paikkaan. Pikkelu ilmaisten vai. Suuttimet tuntuisi toimivan, hehkut tuntuisi toimivan. Se on oikeastaan ennen kuin puristukset ja ajoitus, mikä voi niin kuin olla pielissä. Puristuspaineen mittari on tilattu. Voisi oikeastaan ehkä sen tehdä seuraavaksi. Suuttimen reistä testata se. Näkee alkutilanteen. Jos sillä on jotain ihmeellistä. Jotkut litkut koneeseen. Katsoa lähtisikö männärenkaat auki. Ajoitus tuu tarkistaa vielä. Ja sen jälkeen jos ei on jostain syystä niin kone auki. Jos puristukset siis hukas. Näillä mennään. Ajoituskin näyttäisi olevan. Tuolla on nollassa kampiakseli. Sitten nokka. Tässä takana tommonen ura. Se on linjassa. Ja sitten pumpussa tuo reikkö pitäisi olla 15 millinen tappi, niin sinne on aika lähellä. Et sen puolesta jako on ok. Pumpun ajoitusta ei vielä pysty katsomaan, milloin se on pumpun päähän tullut heittokello, niin siihen on se työkalu tilattu, niin näkee sen tarkan pumpun ennako sitten kanssa.
No öljyn näköiset. No pientä tämmöstä möhnää tällä on, että en tiedä tukkiko tästä tuon imuventtiilin tuohon öljypumppuun. Ei tosissaan kantten tuntunut startilla nouseva öljyn. Ajattelin sen vilkasta. Tästä muuten paljon osaa sanoa, että tää ottaa varmaan putsata tuo öljyimujalka ainakin tosta. Tää öljypohja putsattu. Jos ne vähän sitten paskaa oli, että sama sihti on nyt putsattu kanssa, että nyt voisi olla mahdollisuudet jopa saada öljy nousemaan kanteen asti. Sitten tutkimista vähän ilman pois. Jees, en tiedä mones ottaa oman kokeilla. Ottakaa break-liineitä vielä tuohon. No niin, nyt on taas uusi päivä. Uusi päivä ja suuttimet on tässä pöydällä ja tuli tuo puristuspainin mittari. Tän näköinen sarja. Katsotta, jos sitä joku kävisi tuohon. Tuo näyttäisi. Nyt on vielä tuo lämpölevyys siinä alla, jos nyt pitää olla. Joo, sinnehän se meni. No, nyt on ykkössylinterissä mittari, katsotaan. Action paino. Ei kovin kummanen tulos. Tämä nyt yhtä on vähän ymmärtänyt, niin sillä pitäisi olla 20-35 yleensä ilmeisesti. En tiedä tarkkaan tälle moottorille, mutta suuruusluokka, niin puolet on nyt mitä pitäisi olla. Mikä on kun ne paarit riitä? Mikä on kun ne käynnisty? En tiedä miten paljon se vaikuttaa, kun nämä nyt on vanhat nää lämpölevyt, vaan perkele jaksa koko ajan uusia ostaa, sitä pitää rimpata. Varsinkin jos on moottori tai se paska, niin tähän huvita mitään uusia osia ostaa. Silmät tummat niin kuin syksyinen yö. Neljäs silinteri. Niin. Nyt anna hyvät puristukset, lähdet tällä vielä käymään. Semmonen kone se. Ja seuraavaksi kokeillaan varmaan laittaa sitä engineflussia vähän tuonne mäntien päälle, että auttaisiko se yhtä. Mitata sen jälkeen puristukset uudestaan sitten. Ei sitä tiedä. Sen jälkeen ruvetaan sitten purkamaan moottoripalaseksi. Siitä sen näkee sitten mistä se vuottaa. No niin, nyt tässä ajattelin testata, että mihin se paine katoaa. Ohivuotomittari ei oo, mutta paine ilmaahan siinä vaan menee, niin tuo aika mukavasti kävi tuo sama
puristuspainemmittarin nippa tuohon siihen vaan letkuja. Paine ilmaa varovasti tuonne ja ykkössylinteri tässä testasin, niin mikä siinä voi vuottaa, niin joko venttiilit. Tässä kuuluu suhina imupuolella, pakopuolella. Tai sitten männärenkaat vuottaa, eli se vuottaa alakertaa ja sitä kautta myös tähän kanteen. Voi tietysti karata toisessa sylinterissä, jos on kannen tiivisti mennyt ja vesikanava, mutta tässä aika selvät oireet on. Mä laitan varovasti tähän nyt, niin ja tukin vielä tuonne. Aika selvästi viittaa, että männärenkaat on juminut. Me testaan nyt nuo loput tuosta, että onko kaikissa sama homma, niin siitä sen näkee. Joo, nyt mittasin jokaisen, tai puhalsin jokaisen sylinteri, niin kaikissa sama homma, eli luultavasti männärenkaat jumissa, niin huohottaa alakertaa. Kokeillaan nyt seuraavaksi tää Kentin Engine Flussia, jos laittaisi vähän mäntien päälle yöksi. Katsos vaikuttaisiko se mitään. Mitata sitten puristukset uudestaan. Tilannepäivitystä. Tässä Kentti testattiin. Yhteen tuli puristuksia joko tuon takia tai että siellä oli jotakin nestettä vaan männärenkaassa ja se nosti sitä. Mut ei auttanut ja ei lähettänyt käyntiin mitä yritin. Tässä nyt on kannen irrotus menossa, nyt on kannen pultit irti ja kaikki muutkin pitäisi olla irti mitä tuossa tarvii ottaa ja seuraavaksi nostetaan kans pois ja katsotaan, että miltä sille näyttää. Niin, pieni tilannepäivitys tässä. Eletään jouluaatto 22. Tässä on ollut pienehkö tauko tässä moottorin viallisuuden takia on vähän haettu motivaatio ja kaikkea muuta. Ja uutta moottoria, joka tuossa kohta näkyykin. Joo, eli tuossa alkuperäisessä niin luultavasti ne männärenkaat on niin jumissa, niin ei ollut puristuksia. Otin silloin kannen pois ja katsoin, että se on halki jokaisesta venttiilin välistä joka sylinterin kohdalla ja yhdessä oli sitten esikammionkin isompi halkkema. Että olisi sen varmaan saanut käyntikuntoon, kun olisi purkanut kaikki ja uusilla tiivistellä kasannut, mutta varmaan samaa hintaa sain tuosta varmaksi toimivan moottorin. Että tein tutun kanssa kaupat, se oli vielä autossa kiinni. Niin tää on nyt ihan oikein ahettu moottori, että siinä pitäisi olla öljysumut tuolla lohkossa ja kaikki hilppet mukana. Se on tosissaan se ero, että tuo on ollut Audissa ja tää on ollut Volkkarissa, niin pitää vaihtaa nuo vauhtipyörät ja kaikki, että saa tuon Audin laatikon ja sen startin oikein paikkaan. Ja laturi tässä on eri puolella, mutta se varmaan mahtuu olemaan tuossa. Ja mikä tässä on parempaa, niin tää on vähän lyhempi tää moottori näin päin, kun tää on poikittain runkopalkki on tuossa hihnapyörien etupuolella, niin tää auttaa kyllä tavallaan se tekisi tuon koko kiinnityksen eri tavalla, että se ei tulisikaan tuosta se. Saisi tuon hydrauliikkasäiliön tuohon paljon lähemmäs moottori, niin ei sinällään haittaa kyllä. Ja se mikä hyvä puoli tässä, niin tässä on tää ahetu syöttöpumppu, eli se säättää ahtopaineen mukaan niin lisää syöttöä heti siihen, että siitäkin puolesta parempi. Tää puuttuu kanssa iteltä polttoainesuodatin, niin tää tuli mukana tässä ja paisuntasäiliökin tossa. Tää on ihan hyvä paketti lähteä viemään eteenpäin. Ja sen verran selvittelin tuossa, että syöttöpumpun muokkaaminen semmoiseksi vakiokierroskäyttöön
käytöksi, niin sanoi, että se on se peruspumpu avaasuhuolto noin 500 €, mistä yhdestä paikasta kysyin tästä paikallisilta, niin sitten törmäsin tuolla netissä aggregaateissa, dieselaggregaateissa käyttävät semmoista sähköistä Governor-säätöjärjestelmää, eli siihen tulee tähän moottori, jossa on vipu, ja se linkitetään tuohon syöttöpumppuun, ja sitten on erillinen säätöboksi, mistä saa säättää ne tyhjäkäyntikierrokset, maksimikierrokset, herkkyvän, miten äkkiä se reagoi kuorman muutoksiin, ja sitten sinne saa myös ulkoisen potentiometrin, millä saa säättää niitä haluttuja työkierroksia. Ja sitten on sähköinen kytkin, mistä painetaan tavallaan tyhjäkäynti, painat napin, mennä työkierrokset päälle. Ja se on niinku just se, mitä tähän projektiin periaatteessa tarvii. Että voi olla, että lähetän sillä. Ne nyt oli vain 200 € netissä ne boksit. Että on se joka tapauksessa halvempi kuin tuo pumppu. Ja se nyt saa säättää sitten itsekin siihen haluttuun kierrokseen, että jos se tuo pumpu muokkaisi, niin pystyykö sillä ihan joka kierrosaluetta hakemaan. Mutta semmoisella nyt ajatuksena ainakin lähettään. Katsotaan toteutuuko se sitten. No niin, nyt on taas pikkusen edistynyt projekti. Tässä on joulu ja välipäivät vietetty ja pikkusen tuusattu samalla. Siitä se pikkusen nyt moottori on jo uusi paikallaan ensimmäistä kertaa ja katsotaan vähän miten se istuu. Jees, eli turbomoottori ekan kerran paikallaan. Turbolle on oikein mukavasti tilaa täällä ja vähän jäpi tähän semmonen ehkä akuun paikka voi olla tuossa mahdollisesti sitten. Tässä Volkkarin lohkossa on paremmalla paikalla tuo öljyntyhjennysroppu, se ei jäänyt sen runkopalkin kohdalle. Vähän mukavammalla paikalla. Tosissaan laitoin nyt eri vauhtipyörän tähän ja sitten tämän laatikon ja startin tuossa äsken paikalleen tähän moottoriin. Samalla laitoin takaa Stefan ja neulalaakeria tässä ollenkaan. Se on niin erilainen laatikko, että se ei tarvitse, niin laitoin sen nyt tuossa uuden paikalle ja vähän putsailin. Tähän tehdä seuraavaksi nyt tuohon joku rauta ja tukikumi tälle puolelle. Sama toiselle puolelle siinä on tuossa tuommoinen rauta, niin tästä kanssa jonkunlainen tuki, niin sitten asettuu se moottori siihen. Täällä se. No niin, nyt on ensikäynnistys suoritettu ja vieläkin vähän dieseli tuoksuu täällä silmiä vähän kirvelleen. Vaikka en kyllä pitkään käyttänyt kun ei ole nesteitä sisällä. Ja tuo ylimääräinen löpökin menee vaan puolen litran limppapullo, niin se aika äkkiä täyttyy. Nyt se taas projekti vähän nytkähti eteenpäin, että on toimiva moottori. Se tuo kivasti pientä lisämotivaatiota, kun tiedätte, että se lähtee avaimesta sitten käyntiin.